Hei, mä oon Päivi Lappalainen ELY-keskukselta ja täällä mun kanssa on Sanna Leppänen Suomen toimitusjohtaja Oulusta. Tiesitkö, että yritysten kehittämispalveluiden analyysin ja konsultointien lisäksi ELY-keskus järjestää myös koulutusohjelmia yritysten johdolle ja avainhenkilöille? Pohjois-Pohjanmaalla on alkamassa talouden ja tuottavuuden johtaminen koulutusohjelma, jonka ELY järjestää yhdessä Suomen toimitusjohtajakoulun kanssa. Nyt on siis ainutlaatuinen tilaisuus lähteä kehittämään omaa osaamistaan talouden ja tuottavuuden näkökulmasta. Hei, olen tosiaan Leppäsen Sanna, Suomen toimitusjohtajakoulun toimitusjohtaja. Ja meillä on ollut ilo tehdä valtavan hienoa yhteistyötä ELYn kanssa jo pitkään. Toimitusjohtajakoulu on tehnyt yli 30 vuotta suomalaisten PK-yritysten kanssa yhteistyötä. Me autamme PK-yrityksiä ja yritysten avainhenkilöitä ottamaan sitä seuraavaa askelta. Se yleensä tarkoittaa, että autamme hankkimaan tietoja ja taitoja ja sitä kautta myös näen, että motivaatiota edetä niitä omia tavoitteita ja päämääriä kohti. Tässä ohjelmassa meillä on valmentajina tosi kokeneet ja pitkään PK-yritysten kanssa töitä tehneet ihmiset. Vuolukan Jukka-Pekka on päävastuussa koulutuksesta. Jukka-Pekan spesiaalialueita on talous ja verotus, omistusjärjestelyt, yrityksen arvonmääritys muun muassa, jotka on ihan aihealueita myös tuossa koulutuksessa. Sitten siellä on Veijolan Eero, joka on aivan valtavan kokenut ihminen penkomaan sinun kanssa sinun yrityksen kannattavuuden elementtejä. Moni on saanut aivan mielettömiä oivalluksia Eeron kanssa oman yritykseen numeroihin sukeltaessaan. Sillä tapahtuu aivan strategisia päätöksiä niiden numeroiden äärellä. Tämä koulutus on Vuolukan Jukka-Pekan päävastuulla ja siksi haluankin antaa Jukka-Pekalle nyt sitten puheenvuoron tarkemmin vielä sisällöistä ja hyödyistä. Miksi kannattaa hypätä nyt mukaan? Tämä ohjelmahan on kestoltaan noin puoli vuotta. Eli tässä on 5 koulutusjaksoa, 2 päivän jaksoa. Ja pikaisesti, jos sisällöstä kerron, niin se alkaa ihan tämmöisellä ulkoisella tilinpäätösanalyysin läpikäymisellä. Sieltä etsitään optimaalinen kulurakenne yritykselle. Sitten käydään läpi operatiivista toimintaa. Siihen pyritään löytämään mittareita ja sitä kautta tehokkuutta. Sitten siellä käydään investoinnit, jotka on hyvin merkittävä osa yrityksen kasvun ja talouden kannalta ja siihen liittyvä rahoitus. Sitten siellä on yksi juristin päivä, eli käydään yrityksen sopimuksia, niin työsopimuksia kuin asiakkaiden kanssa solmittavia sopimuksia ja sitten myös henkilöstö käydään talouden kannalta läpi, henkilöstön merkitys. Ja viimeiseksi siellä on sitten sokerina pohjalla on verotus, arvonlisäverotus ja yritysverotus, eli yhteisövero ja omistajien eli osakkaiden verotus. Eli tämä on ohjelma. Koulutuspäivien sisältö ja lisäksi tähän kuuluu 2 konsultointipäivää yrityksessä. Ja ensimmäinen konsultointipäivä on semmoinen lähtökohtaanalyysi, eli teemme reittauksen yrityksestä viimeisen tilinpäätöksen mukaan ja laitamme sitten 2 seuraavalle tilikaudelle liikevaihto- ja tulostavoitteet ja ennen muuta pyrimme löytämään keinoja niihin pääsemiseksi. Toinen konsultointipäivä on yleensä sitten, kun ensimmäisellä päivällä etsittiin niitä kehittämiskohteita, niin sieltä valitaan yrityksen keskeisimmät kehittämiskohteet ja pyritään löytämään sitten ratkaisuja niihin. Talouden takana on aina yrityksen muu toiminta. Eli kun puhutaan yrityksen toiminnasta, siellä on yrityksen liikeidea, toiminta-ajatus, jonka täytyy toimia. Siellä on yrityksen henkilöstö, jonka täytyy olla riittävän hyvä toteuttaa sitä liiketoimintaa ja sitten siellä pitää olla myös riittävän hyvä johto ja omistaja, jotka sitten takaa, että tuloksiin päästään. On seurattu näiden yritysten kehitystä, talouden kehitystä tilinpäätöstietojen perusteella noin 2 ja 3 vuotta ja tulokset on ollut erinomaisen hyviä, että yritykset on kehittynyt keskimääräistä paremmin. Jos kiteyttää lopuksi, niin haluaisin sanoa, että siellä on 2 rajallista resurssia. Meillä on aika ja raha.
mihin me käytetään se rajallinen aikamme mahdollisimman tehokkaasti yritystoiminnan kannalta. Ja ennen muuta, mihin me käytetään se vähäinen rahamme mahdollisimman tehokkaasti yritystoiminnan kannalta. Ja tähän me pyrimme antamaan apuja. Eli pyrimme optimoimaan tämän muun muassa yrityksen ajan ja rahoituksen käytön optimaaliseen taloudelliseen tulokseen pääsemiseksi. Kiitos.